Jeps, jeps. Moro vaan kaikille, se on Atuska täällä taas pitkästä aikaa. Ja ajattelin näin, kun pubkia tässä pelailen näin yömyöhään, niin vähän puhua näistä asioista, että monet sitä varmasti miettii, että mikä tää on mun striimit, on ollut 2 minuutin striimejä, miksi se... Mulla on yksinkertaisesti nyt joku häikkä täällä, että aina kun mä pistän striimin päälle, niin se on se 2 minuuttia ja mun niinku networkki kaatuu kokonaan, että niin siitä ei tuu sitten yhtään mitään ja mikä ei toimi ennen kuin mä käynnistän tietokoneen uudestaan ja tälle, että en tiedä mikä vikana on ollut ja sitten videoita mulla nyt ei ole ollut inspiraatiota tehdä ja tälle, että en tiedä sitten, mutta joo, ei siitä sen enempää, siitä striimiasiasta, niin elikkä mulla ei ollut aikaa tehdä videoita, mulla ei ollut inspiraatiota tehdä videoita, mulla ei oo, mut sanotaanko näin, että mulla, mä elän mun elämää, että niin, mä teen näitä aina silloin, kun jouan ja jaksan ja tälleen, että silloin, kun inspistä on ja mielenkiintoa ja tälleen. Ja sitten niin kaikki tosiaan meni päin peetä heti tän tietokoneen päivityksen jälkeen, että hankaloittaa hirveästi asioita. Yritän ajattelin, että mä mulla on sen verran aikaa, että voisin vaikka striimin nykästä ja sitten niin aloitan striimi ja se kestää sen 2 minuuttia, kunnes kaikki taas kaatuu. Minkäs teet? Mä oon yrittänyt paikallistaa, mutta mä en oo löytänyt sitä ongelman aiheuttajaa. Mutta niin älkää hättäilkö, että jahti jatkuu kyllä. Tahti kyllä jatkuu. Siitä voitte olla varmoja, että mä vielä joskus paikallistaa sen vielä. Mutta joo, elikäs mä nyt asensin uudestaan nämä kaikki mun kuvaus- ja editointiohjelmat, että mä alan nytten tekemään näitä normaaleita videoita taas, että jos jotakin materiaalia saisin teille ulos ja tälleen. Koittakaa uskokaa tai älkää parhaani, niin mä kovasti yritän, mutta parhaan yritän, että aina vaan kun mulla on aikaa ja inspiraatiota, niin mä kyllä koitan saada teille materiaalia ulos. En mä oo huvikseni aloittanut tätä, tai no joo, oon. Mitä mä yritäis valehella. Oon aloittanut huvikseni YouTuben, mutta mä en jatkanut sitä huvikseen, sanotaanko tälleen. Että Niin. Tämä haluan tehdä teille matskua ja
haluu, että kanava kasvaa. Jos mä tekisin ihan rahan takia tätä, niin eihän mä muuta tekisikään ja käyttäisin kaikki illat ynnä muut tähän YouTubeen, mutta sepä nyt ei ole se tärkein asia. Ainakaan meikäläiselle. Mä teen, koska tää on minun mielestä mukavaa ja tää on teille on hauska tuottaa matskua. Pelata pelejä, jos mä saan siitä teille materiaalia aikaiseksi sillä, että samalla mä pelaan, niin mikä juttuu. Kuvataan. Mä tykkään ehkä striimeistä siinä mielessä, että mä pystyn kommunikoimaan teidän paljon yksinkertaisemmin ja helpommin. Ja sitä vastakommunikointia on myös silloin. Siitähän kaikki tykkää, että saadaan kommunikoida. Sideri on vähän turhaa haulikossa, mutta laitetaan se siis tuohon AR. Toista quick travia mä en tarvitse.
Mitäpä haittaakaan siitä. Mutta joo. Mutta toivottavasti tämä video nyt on jotakin auttanut teitä tähän saamaan faktoja asioihin, eikä tarvi huhuhuutoihin välittää mitään. Ja niin, huhuhuutoihin aina sitä jonkunlaista tahtoa liikkua. Asiassa vaihtaa voidaan muiden paikkoja, koska aulikolla voi tulla kiireellisempiä tapauksia. Se on snipuukas. Nyt ollaan vähän myöhässä. On se melko matka perkele. Onneksi mulla on hiiliä nytten mukana. Ei sanotaan, että sehän tulee tuo vuori. Kappale päästä. Hyvä sumu. Tämä kaipasin siirtymäajaksi. Siinä olisi mennyt se lipas.
No, enpä tiennyt tuota, kun mä en ole edes nähnyt tätä asetta. Annettakoon se mulle anteeksi. Hyi saatana, mä säikäin. Spekteetetaanpa sitä nyt. Hyi helvetti, että mä säikäin. En mä osannut yhtään ajatella, että tänne on joku jäänyt. Kyllä kelepaa tavaraa. Tää on näitä avoja lankulukijoita. Jää se menee sekaan, nyt onkin ovella. Ovella dyyppi. Tuolle. Mä en oo tiennytkään tämmösiä trooppisesta paratiisista. Mä sanon, että se kuolle. Sitten menee seuraava hakemaan sen tavarat. No niin, sinne taas musnipuukka jatkaa. Vaihtaa omistajia. Tästä sillä vaan olisi puukasta. Tässä on ehkä jo sopivaa. Ai. Tää on sellainen samanlainen, mutta nyt se ottaa se suppressori. Okei, usko.
alueen tämän puolella onneksi. Dead. Dead. Silläkin on tommonen snipukka. Ja sinne taas supikka jatkaa vaihtaa mistä. Et ei dead. Sinne jäi mun supikka vihdoin. Tällä tuo. En muista tuo sen nimi. Pöhölä, se on sun takana. Sä oot kuollu. Meillä on SKS. Annetko heti suppressa? Eikö? No, varmaan tässä vaiheessa ennen kannata paljon luuttaa. Tosi pahoillani on, jos tuo tuulettimen ääni kuuluu läpi, mutta täällä on vaan helvetin kuuma. Mähän on vielä itse oppinut tuota koko ajan liikkeelle, että ei mukaan osuta heduun, mutta en oo itse oppinut vielä. Ei edes kannattanut vaihtaa suuntaan. Bayo Bombas. Tälläkin on tuo snipukka ja siinä on suppressori. Sovitaan niin, että se on se mun. Eiks jee? Entä nyt kovin montaa voi olla yhdessä pikkumapiisa? Kolme jäljellä. Hyvä. Sillä lailla. Se vielä hävisi. No tällä oli auki ja M24. Jes. Mutta toivottavasti tästä videosta oli teillekin informaatiota ja tälleen, että
kiitti paljon. Ja kun katsoitte, ja me näemme sitten seuraavan videon parissa. Kiitti ja moro!